Onko sulla ollut haasteita nukkumisen kanssa? Unettomuus on unihäiriö, johon voi kuulua monenlaisia eri haasteita nukkumisen kanssa. Ongelmia voi olla muun muassa unen laadun tai määrän kanssa, nukahtamisen kanssa, öisin voi olla heräilyä tai ylipäätänsä nukkuminen voi stressata ja ahdistaa. Unettomuutta voi aiheuttaa muun muassa stressi, ahdistus, ylivireystila tai aikaisemmat traumat, mutta aina unettomuudelle ei löydy välttämättä mitään selkeää syytä. Hoitoon kannattaa hakeutua, mikäli univaikeudet kestää useita viikkoja ja ne haittaa arkea tai huolestuttaa. Päivisin voi ilmetä ärtyneisyyttä, mielialan laskua, keskittymisvaikeuksia, uupumusta tai heikentynyttä suorituskykyä. Psykofyysinen fysioterapia lähestyy unettomuutta kokonaisvaltaisesti kehon ja mielen yhteyden kautta. Tarkemmat menetelmät suunnitellaan aina yksilöllisesti, mutta esimerkiksi parasympaattisen hermoston aktivoiminen, palleahengityksen harjoittaminen ja kehotietoisuuden lisääminen saattaa helpottaa unettomuuteen.